Huhupuheet Bachin kadonneen sinfonian etsinnästä kantautuivat Ressun lukion rehtorin sekä Bachin suurkuluttajan Ari Huovisen korviin. Tämän johdosta Huovinen päätti vihdoin pitää uransa ensimmäiset lomapäivänsä ja jättää Ressu oman onnensa nojaan. Uutisista hyvää iltaa. Iltaa. Ressun lukion opettajakunta on julkaissut lehdistötiedotteen, joka vahvistaa lukion olevan edelleen ilman rakastettua rehtoriaan. Ressun lukion viimeisin rehtori Ari Huovinen on parantanut Ressun yhteishenkeä aina vuodesta 2000 lähtien. Näiden 17 vuoden aikana Ressu on kansainvälistynyt ja saanut useita uusia ystävyyskouluja ympäri maailmaa. Myös IB-linja on lisätty lukion tarjotaan vuonna 2002. Vuosina 2014 ja 2015 Ressun lukion keskiarvoraja on ollut historiallisen korkealla. Näistä erityisesti vuosiluokan 2014 sanotaan olevan muita parempia. Kunnioittaakseen Huovisen jättämää perintöä, Ressun opettajakunta on päättänyt toteuttaa Rexit-uudistuksen. Huovisen seuraajaksi ei perinteisesti nimitetä vararehtoria, vaan hallinnolliset oikeudet säädetään uudelleen ja ylin päätösvalta siirtyy opiskelijakunnan hallituksen puheenjohtajalle. Ressu on aina ollut edistyksellinen ja uudistusmielinen lukio ja kokeilemme nyt uutta, opiskelijalähtöisempää johtamistapaa. Uudistuksen tavoitteena on tuoda opiskelijoiden ääni kuuluviin hallinnollisella tasolla sekä helpottaa opettajien ja opiskelijoiden välistä vuorovaikutusta, minkä toivotaan johtavan entistä parempiin oppimistuloksiin. Käytännössä uudistus astuu voimaan, kun uusi hallituksen puheenjohtaja nimitetään ensi viikon torstaina. Sitä ennen puheenjohtaja valitaan suljetuilla vaaleilla, joihin ehdolle voivat asettua kaikki Ressun lukion 18 vuotta täyttäneet opiskelijat. Äänestys tapahtuu Ressun lukion tiloissa ja äänioikeutettuja ovat kaikki lukion opiskelijat. Esivaalit alkavat ensi viikolla Ressun juhlasalissa pidettävällä ehdokkaiden esittelytilaisuudella. Jäämme seuraamaan tilannetta. Tuoremmat uutiset aiheesta voitte lukea nettisivuiltamme osoitteesta www.ressutoday.fi. Ja seuraavaksi urheilukuutio. Järjestys saliin! Tiedän, että te kaikki olette todella hämillänne, kun vanhat käytännöt muuttuvat. Kuten kaikki tiedämme, tämän kokouksen ohjelma on hieman erilainen kuin aikaisempina vuosina on ollut. Esittelen teille nyt uudet puheenjohtajaehdokkaamme ja vaalien ensimmäinen kierros suoritetaan jo tässä kokouksessa. Ensimmäisenä meillä on ympäristöraadin ehdokas Marja Terttu. Säästäkää paperia! Potkut suhelle! Seuraava ehdokkaamme on shakkikerhosta. Meillä on nähtävästi sellainenkin. Kunnioitetaan perinteitä. Ressusta poikakoulu taas. IB:n edustaja ei tällä kertaa valitettavasti päässyt paikalle, sillä hän on tekemässä extended essaytään. Voimia hänelle. Mutta meillä on vielä muutama ehdokas jäljellä. Seuraavaksi vuorossa on Vaimarilautakunnan ikioma Taku Holma! Raha! Rahka! Ressu! Otetaan suoraan seuraava. Mä vaan haluaisin, että tätä koulua johdettaisiin jatkossakin arvokkaasti. Mä haluan jatkaa Ari H:n jalanjäljissä, että ei mulla sen puoleen muuta. Kiitos Saara. Se oli oikein hyvä puhe. Seuraavaksi Norssit on kaloja. Selvä. Kaikki ehdokkaat ovat nyt tiedossanne. Te tiedätte, mitä tehdä. Okei. Vaalitulos on nyt selkeä. Päävaaleihin pääsevät Saara ja Daniel. Kasvisruoka on siten ekologisempaa, että sen tuottamiseen käytetty maapinta-ala on huomattavasti pienempi kuin lihantuotantoon käytetty. Mutta toisaalta suuri määrä kasvisruoasta. Hyvät ressut! Tietoomme on tullut, että eräs oppilas... Opiskelija! Pää kiinni! Tietoomme on siis tullut, että eräs oppilas on rikkonut Ressun arvoja pahimmalla mahdollisella tavalla. Abit.
Peittäkää ykkösten silmät, sillä näkemänne tiedosto saattaa järkyttää. Hei Saara, mitä toi oli olevinaan? Onks sä polttanut meidän maalin? Ei, mä en ole polttanut maalia. Mä en tiedä mikä se video on. Please uskokaa mua, joku yrittää lavastaa mut. Kyllä me uskotaan sua. Mut kuka se sit oli, jos se et ollut sä? Mä en tiedä kuka se oli, mut mitä mä nyt teen? No jos me vaikka käytäis kattoo sitä videoa vähän tarkemmin, jos me löydettäis jotain hyödyllistä. Se voisi olla hyvä. Ja niin suoritettiin tarkkoja tutkimuksia maalin polttajan löytämiseksi. Todisteiden huolellisen analyysin jälkeen löydettiin osoite, jota oli syytä tutkia tarkemmin. Mä olin just tuomassa missään, ja mä mietin mitä mä teen nämä todisteet. Okei, mä hävitän ne. Selvä, moikka. No sepä oli helppoa. Ehkä vähän liian helppo. Asuuks Hatakka muuten tässä lähellä? Joo, mun mielestä asuu. Jos mä soitan silleen, että saatais kyyti. Joo. Moi. Oot sä vielä koulussa? En oo vielä, mutta mä oon tulossa. Oot sä vielä kotona? Joo, mä tulin just äsken ulkovesta ulos. Pystyisit sä hakemaan meidät Merikadulta? No, jos ootte tosi nopeita, niin sopii. Hyvä, nähdään pian. Ok, kiitti. Nyt on kiire. Sit vaan ressulle. Joo. Wow. Tämähän on se kriittinen todistusaineisto, jota me ollaan etitty. Tää todistaa, että Saara on syytön. Nopeempaa! Ne ei pääse koululle. Mummokin ajaa sua nopeammin. Mistä me oikein maksetaan sulle, hä? Eikö sovitaanko niin, että te keskitytte teidän omiin hommiin ja mä keskityn omiin, niin oikeesti te tuutte pääsee perille, tässä ei ole mikään hätä. Oh! Mikä on? Muhu osu! Mikä osuu? No, se ammus. Aha, ja sillä tavalla. Kuule, nyt pitäis päästä äkkiä koululle. Okei, missä te ootte? Me ollaan Pietarin kadulla. Kääntykää seuraavasta oikealle ja sit vaan suoraan. Okei, kiitos. Eli seuraavasta oikealle ja sit vaan eteenpäin. Ok. Mitä sä oikein teet? No voi vittu. Tästähän te ette tuu ohi. Meillä on todisteet ja mehän tullaan tästä läpi. No ette mun vuoksi.
koittanut se hetki, jota te kaikki olette odottaneet. Äänet on siis laskettu ja on aika julkistaa virallinen voittaja. Sitä ennen mainittakoon muutama sananen koulumme historiasta. Koulu perustettiin poikakouluna senaatin päätöksellä vuonna 1890. Ja nyt on aika julistaa voittaja, joka on... Pudottiko joku tämän? Kiitos. Todisteet! No mites on, arvon kollega? Voiko näin edes tehdä? Menköön tämän kerran, toveri. Katsotaan niiden kootut selitykset. Ari H. on palannut. Ja itse asiassa meillä on juuri nyt videoyhteys rehtorin kansliaan. Mitä te siinä vielä odotatte? Menkää opiskelemaan.